Hei, kun me oltiin yhdessä pastoreiden kanssa koolla rukoilemassa tämän tapahtuman puolesta ja mitä Jumala tulee tekemään tässä tapahtumassa, mä näin semmoisen ihmeellisen vallottavan näyn semmoisesta pyörremyrskystä, joka pyyhki Jyväskylän halki. Se pyyhki siitä Hipposalueen halki, missä meillä on se tapahtuma syyskuussa. Ja se oli semmoinen ihmeellinen hengellinen voima, joka nosti ihmisiä korkeuksiin. Ja kun ne saapui sinne korkeuksiin, niin joku vallotti heidät. He näki jotain, mikä oli todella vallottavaa. Ja tästä muutkin pastorit sanoivat, että tämä on jotain, mitä Pyhä Henki meille puhuu, että tästä nyt me lähdetään liikkeelle. Ja sitten sen takia tämä tapahtuma sai nimen Kohti taivasta. Jumala haluaa saada meidän huomion, Jumala haluaa uudistaa, Jumala haluaa tehdä suuria asioita ja Jumala haluaa antaa läpimurron Suomeen ja Jyväskylään. Tervetuloa Kohti taivasta tapahtumaan syyskuussa.